No niin, terve. Pitkästä aikaa ajattelin jotain videoa kuvailla, kun ei ole tullut tehtyä. Että tässä nyt mitään, kun ei oikein mitään uutta ollut, että noita yhtä koivikon harvennusta tuossa puuhailuja tai samaa mitä on jo useampaan talvena, lapiaineksia. Siinä nyt on ehkä puolet tavoitellusta määrästä. Olisiko parikymmentä kiintoa siinä. Mut oikeastaan niinku sitä nyt varsinaisesti tässä, mutta tämmönen alkuhölötys. Tossa ollut kaveri apuna tekemässä ja sittenhän se on johtanut siihen, että sahat on meinannut vähän loppu kesken ja sitten tein tässä uusia hankintoja. Taapas niistä jotain pientä. Eli tänään oli ekan kerran toi 241 metässä mukana ja sen takia mä semmosen hommasin, kun on toi 201 ollut, mikä on kyllä hyvä saha. Mut sitten kun varalla on ollut toi 400 ja nyt sitten kun on toinenkin tekijä tässä ollut, niin mä oon nyt on sille antanut tonne rankamettään ton pienemmän sahan, niin välillä joutunut tuolla 400 itsekin jotain rankoja tekemään, niin on se vähän siihen raskas. Niin sitten nyt ostin ton 241 ja täytyy sanoa, että en mä nyt sillä ehtinyt kun tänään ehkä tankillisen sahaan, niin mä oon kyllä tyytyväinen hankinta. Se kyllä heti kävi niin kuin käteen hyvin ja mukavan tuntunen saha, että kunhan nyt saa vielä sen sisään ajettua, niin näkee, että minkälainen se on, mutta kyllä se tuntui jo heti alkuunsa niin ihan käyttökelpoiselta sahalta. Ei ole, mitä se nyt olisi 201, onko se joku puoli kiloa painavampi ja puoli kilowattia enempi tehoa. Sama terälaite, niin käy samat ketjut, laipat niihin kumpaankin. No, en tosiaan kuin viittinyt samanlaista toista ostaa, niin vähän pikkusen isompi siihen. Ja sitten olihan toi nyt ihan kohtuullisessa tarjouksessa oli, niin 500 euroa maksu, kun toi nyt olisi varmaan parisataa kalliimpi toi, jos olisi toisen tollasen 201 ostanut. Joo. Eli ihan tyytyväinen tähän hankintaan. Ja sitten tuli jotain muutakin hommattua. Tämmönen katsomaan kohta sitäkin. Nyt laitetaan nää nyt pois tästä räntäsateesta kastumasta. Ja tämmönen. Vähän samasta syystä, että kun tässä nyt on välillä aina apuja tarjolla, niin yöllä raivaussahalla ei pärjää. Mulla on se 490. On ollut tässä monta vuotta ja se on ollut hyvä saha kyllä, niin nyt sitten ajattelin pykälää pienemmän homma kaveriksi, eli toi on 460. Katsotaas mitä täältä. Ei pysy kansi auki laatikosta. Eli sieltä löytyis lämpökahvallinen 460 raivuri. Mäpä otan sen tosta. Katsotaan mitä paketissa on. Kuvataan sit lisää. No niin, eli sieltä löytyi noin ihan samanlaiset valjaat. En tiedä onko malli yhtään muuttunut. Advance Extreme. Mitkä mulla on siinä 490-säkin. En nyt sitä jaksa avaa. Suojalasit. Terä. Kahva. Osa pitää laittaa kiinni. No tuo poikkeaa sen verran, että siinä on toi
lämpökahvojen nappi. Sitten itse saha. Ja sitten noin terän kiinnitystarpeet ja työkalut ja sektorisuoja. Sekin on irrallaan ja sitten vielä teräsuoja. Semmon. Ehkä mä nyt pistän sen tosta kasaan ja varmaan täytyy nykästä toikin käyntiin ennen kuin hävitän pahvilaatikon, että jos sattuu olemaan vaikka. Että ei lähtisi käyntiin ja joutuisi lähettelemään takaisin johonkin. No niin, lähtihän se käyntiin. Kun sammuttaa, niin ei turhaan siinä parisen. Joo. Otin tohon viereen to vanhan, muutaman vuoden vanhan 490. Ja eihän noissa tosiaan mitat on ihan samat, että tässä on pikkusen pienempi koppa, kun on vähän pienempi moottori. Ja sen verran on kehitystä, että tossa on vähän muotoiltu toi kahvojen tanko, kun tolloin taivutettu, kun tässä on tuossa 490, mikä on tosiaan, onko se vuodelta 20, niin siinä on ihan suora. Tietysti tuossa on 200 terä ja toisessa on 225. Kahvatkin tuntui lämpenevän höyryyn, niistä ainakin rupesi nousemaan. Ja eli voi hukata pahvilaatikon, voi pistää palamaan sen. Ei tarvitse palauttaa. Mutta tämmösiä helmikuisia hankintoja, niin onpahan taas sitten millä puuhailla. Eipä ihmeitä, pistän noin sateensuojaa, kun ne nyt tuli tossa jo kasteltuukin. Jes, moi.